Moikka kaikki, täällä on Janski ja nyt tulee pienimuotoinen tutoriaali farmaamisesta. Eli että jos te haluatte aloittaa farmimaan esimerkiksi, niin nyt tulee pieniä vinkkejä, että miten sen nyt aloittaisi. Mut joo, mennään vinkkeihin. Eka on se, että farmaa vaikka tämmöstä, mutta sä aloitat kyllä yleensä dirtillä, mutta sit kun sä saat VL:iä, niin älä käytä niitä vaatteisiin, vaan älä todellakaan. Se on ehkä tyhmintä, mitä sä voit alussa tehdä sun ekalla VL:llä. Niin osta farmattavaa, vaikka 200 Blackrockia, koska 200 per VL. Sitten sä saat näitä. Sitten sä voit rikkoa näin, tai sä voit laittaa näin. Sitten sä rikot niitä. Niistä saa gemeä ja seediä. Sitten, kun sä saat tarpeeksi seediä ja gemeä, sit sä vaan istutat ne näin. Sitten kun sulla on tarpeeksi gemeä, niin meet Logs and Stuff, ei Logs and Stuff, kun tää Item Packs, ja ostaa Rare Seed Pack. Mulla ei nyt vielä riitä, koska vasta ostin tän taustan 10 tonnilla. Mutta osta Rare Seed Pack, Small Seed Pack tai sitten Basic Speeding Kit. Mutta tätä ei ole vörtti ostaa, koska tästä ei tule kovin hyviä. Tää on ihan hyvä. Tää on paras näistä. Jos sä mietit, että Rare Coals Pack olisi hyvä, tai Cluddles Pack. Mutta ei, älä käytä sitä tämmöiseen turhaan roskaan, koska se on turha käyttää vaatteisiin. Mieluummin, sit kun sä oot rikkaampi, niin ostat tietysti näitä. Esim. Steambank, tää myy ihan sairaan hyvin. Paras päkki, mikä myy nyt, niin on City Pack. Siitä saa jotain. Siitä saa ATM-machinen ja Mutta älkää farmatkaa jotain rarea. Älkää farmatko todellakaan mitään dirttiä. Se ei ole vörtti, koska te voitte säästää sen paljon parempaan esim. Venuksiin, pinballeihin. Kaikkeen paljon järkevämpään. Ja siis, jos te ette tiedä niin näette arvioita, ostatte vaikka 100 eli DL. Niin jos te ostatte DL, vaikka 200 Venusta kautta, niin siinä ei ole yhtään mitään järkeä. Älkää, koska siis DL te saatte te saatte angelit, vaikka pupusetin ja siihen vielä vaikka dragon. Ja sitten teillä jää vaikka 50 vielä yli. Niin sitten voitte käyttää ne johonkin vaatteisiin. Vaikka mä tiedän äsken selitän, mutta sitten oskata vaikka DL ostakaa niinku ekaksi 200 Blackrockia, vaikka 2 VL, käyttäkää ainakin 50 VL, siis kun olette rikkaampi, niin farmattavaan. Sitten kun teillä on maa täynnä farmia, niin te voitte saada siitä vaikka devilit. Tai te voitte saada siitä vaikka 3 DL. Sitten te rikastutte ja saatte loputtomia VLiä. Niin ostakaa farmattavaa. Se on paljon hyödyllisempää teillekin, kun ostatte farmattavaa, ettekä mitään vaatteita. Mutta sitten jos saa vaikka 100 VL yli, niin sitten ostakaa niitä vaatteita. Mutta käyttäkää suuri osa farmattavaan. Mä ostin VL näitä 200, VL näitä 200 ja 2 VL näitä 200. Niin käyttäkää ne farmattavan. Eli ostakaa vain farmattavaa. Niillä teidän VLillä ja DLillä, mutta jos saa yli, niin sitten.
Ja joo, tässä oli tää pieni muutoinen tutoriaali, miten te käytätte, tai miten te ette tee tyhmiä tradeja ja miten käyttää VLiä ja etenkin farmattavaa. Että mitä teidän kannattaa farmata, eli BlackRock, Beanball, kaikki rare ja kaikki tämmönen tosi rare juttu. Ja ostakaa VLllä farmattavaa. Se on yksi ohje. Ja Sugari ei kannata ostaa, se ei myy hyvin. Tai no mä ostin niitä 200, että saan tänne koristeita, mutta joo. Mutta Maljanski, pistä ihmeessä like, jos nautitte. Jos haluatte nähdä lisää, niin painakaa sitä. Dropatkaa se teidän iteminne siihen tilan napin päälle. Niin minä kiitän teitä kaikkia. Me nähdään ensi videossa. Siihen saakka se olisi moro!